oikea termi. Mutta arkkitehtiylioppilas saattaa joillekin olla myös se oikea eikä ainoastaan oikea termi. Ja Rolle, hei, me pistettiin se pono jo uimaan. Eli sun viestis kyllä ehdottomasti luettiin. Kuulkaas Rolle-henkilö, joka tässä nyt kommentoi, niin voisitte kyllä tulla tänne pienen kurin palautukseen tänne Red Bull-teltalle ja tänne korien läheisyyteen. Eli jos Rolle-henkilö voisitte saapua kurin palautukseen tänne teltalle. Kiitos. Siinä kasteessa olevat materiaali-insinööri Kila Eiosen lakki kouraan ja alas. Ja sitten ylös, niin olette ehdottomasti teidän kannalta. Samalla kun odottelemme Rolle-henkilöä, luen hyvän ystäväni Maija Järven viestin. Eero, laula aikuinen nainen. Mä vastaan, että ok, vastaanotin äskeisen viestin. Eeva Saarelainen, siis arkkitehtiylioppilas Eeva Saarelainen, lähettää sydäntä lämmittävän viestin. Jannelle rakkaita terveisiä toivoo kämppis ja sydänkämpisesi. Eeva lähetti näin